Tällä videolla te näette, mitä ihmiset oikein vastaili meille lähiruoasta, kun me kyseltiin niiltä kaupassa. Lähdetään video pariin. Osaatko sanoa, mitä lähiruoka on? Joo, se on niin lähellä tuotettua ruokaa. Joo. Ostatko jotain tuotteita ihan vaan sen perusteella, että se on tullut tästä läheltä, vaikka jotain leipiä tai perunoita tai... No ehkä jotain perunoita ja porkkanoita ostan noita, kun on maanviljelijöitä tuossa. Joo. Oletteko ihan käynyt siellä paikan päällä tilalla? Joo. Joo. Ostatteko luomutuotteita? No ei niitä niin paljon, että se on ihan just porkkanaa, mitä viljellään tuossa Joo. seudulla. Joo. Osaatko sanoa, mitä on lähiruoka? No tässä lähipaikakunnalla viljeltyä. Joo. Osaatko sanoa, mitä kaupasta löytyy näitä lähiruokatuotteita? Ainakin perunoita. Joo. Oletko joskus käynyt niinku tilalla hakemassa jotain perunoita tai... Olen. Osaatko sanoa, mitä lähiruoka on? Osaan, sehän on lähellä tuotettua ruokaa ja eettisesti. Joo. Ostatteko jotain tuotteita ihan vaan sen perusteella, että se on tästä läheltä tullut vaikka jotain leipää tai perunoita? No jonkun verran, mutta hintahan aika paljon määrää sen. Ostatko jotain tuotteita ihan vaan sen perusteella, että se on tullut tästä jostain läheltä? Ongelma on siinä, että kun ei sitä tiedä. Ostaisin, jos tietäisin, että on tuotettu lähellä. Ja nyt semmoinen ongelma on tullut vastaan, että jos tuotetaankin lähellä, se kuljetetaan johonkin keskusvarastoon, josta se tulee vasta sitten kauppaan. Sitten onko se enää lähiruokaa, niin Joo. toinen juttu. Joo. Eikö osaatteko sanoa, mitä lähiruoka on? Lähiruoka? Joo. No, eikö se ole sitä, mitä koulussa tehdään? Osaatko sanoa, mitä tuotteita kaupasta löytyy, jotka on lähiruokia? Tästä niinku City Marketista. Niin, sittarista. No tää noita vihanneksia, juureksia, sitten jauhoja varmaan, hyvin monipuolisesti lihaa. Miten meni toi haastattelu tässä Sittarissa? Hyvin. MP siitä. Mitä? Huono oli se, että kaikki halunnut ottaa kuva. Se oli jo Kaikki vähän halusi huono. pelkä ääni. Joo. Onks Joonaksella jotain sanottavaa tähän keikkaan vielä? Ei oikein mitään, ihan hyvin meni. Tää on lähiruokatuotteet. Niin. Tuote, joka tulee läheltä tästä jostakin ihan. Joo. Osaatko sanoa, mitä tuotteita kaupasta löytyy? Niin näitä lähituotteita. Esimerkiksi vihanneksia. Joo. Meillä paljon vihanneksia ja kasviksia ja en tiedä, onko tällä seudulla niin. Ainakin kasviksia. Joo. Ostatteko luomua? Kyllä, on paljon. Okei. Osaatteko sanoa, mitä on lähiruokatuotteet? No olettaisin, kun juuri tässä ostin, että tämä lähiruoka on Nikulan tilalla tuotettuja ja pakattuja munia ja se on lähellä. Joo. Lähellä tuotettuja. Että mä nyt uskoisin, että se on yksi on tässä No se on, esimerkki. joo. Ja sitten nämä perunatkin tulee ihan läheltä. Lopeltahan kanssa saa niin. niitä. Nämä tietysti jotain tulee Espanjasta, mutta Niin. ei se ole Joo. hyvä, kun ei tiedä tarkkaan. Ostatteko sen perusteella, että se on tuotettu niin kuin lähellä? Mitä? Ostatteko sen perusteella, että se on tuotettu lähellä? Juuri sitä mä katsoin tänään. Joo, okei. Aivan. No lukiks tässä todella, että lähellä? Joo, lähellä tuotettuja. Joo, Niin kuin Nikulan. oikein hyvä. Nikulan. Sitten ostatteko luomua? Kyllä. Katsokaa tästä. Oliko täällä jossain luki luomu? Ei vaan se oli varmaan... Jossain minun paketissa luki luomu. Mutta ehkä... Siinähän on se vihreä merkki. Niin on, Niin on, Joo. kyllä näin on. Että nyt mitäs mä näyttäisin täällä. Suositteko kotimaista? Kyllä. Okei, joo. Kiitos. Osaatteko sanoa, mitä on lähiruokatuotteet? Läheltä ostettua. Joo. Sitten osaatteko sanoa, mitä lähiruokatuotteita kaupasta löytyy? Lihaa, munia. Ehkä leipää. Joo. Kyllä. Oletteko käyneet jossain tilalla ostamassa suoraan ruokaa? En nyt vuosiin enää. Okei. Ostatteko luomua? Joskus.
Okei. Suositteko kotimaista? Kyllä. Okei. Joo. Joskus hinta ratkaisee, että kotimainen on niin paljon kallis, että Niin. nytkin otin espanjalaista tomaattia. Okei. Joo. Osaatteko sanoa mitä on lähiruoka? No lähellä tuotettua. Ostatteko sen perusteella, että se on, tuote on niin kuin läheltä? No oikeastaan en. Mä sanoisin, hinta ratkaisee ja sitten maku ratkaisee. Joo. Tuttuja tuotteita, ne voi olla kyllä ulkolaisiakin.